Teknologinen kehitys osoittaa suuntaa, jossa tavanomainen auto sähköisestä voimalinjasta huolimatta jää auttamatta liikkuvuuskisassa jälkeen ja muuttuu vauhdilla vanhentuneeksi tuotteeksi. Seuraava liikkuvuuden aikakausi on älykkäiden autojen, ja se tarkoittaa sekä pitkälle kuljettajaa avustavaa että kokonaan autonomista autoliikennettä. Tämä video käsittelee kolmea pääasiaa. 1. Älykkäät autot sekä autonomisuuden kehitys ja tasot. 2. Kiinalaiset nopeasti kehittyvät ja edulliset sähköautot. Ja 3. Euroopan, USA ja Kiinan välinen hintakilpa sekä datapolitiikka. Tervetuloa Vixience-kanavalle. Älyautojen kehitys on edennyt vauhdilla viimeiset parikymmentä vuotta. Ja vähitellään ollaan tultu sieltä tieteiskirjallisuuden haaveista lähelle todellista käyttöönottoa. Pohja nykyisille älyautoille luotiin 2000-luvun alussa, kun autojen elektroniikka ja ohjelmistot alkoivat integroitua tiiviimmin. Sähköautojen tuotanto oli 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä vielä vähäistä, markkinoilla oli vain muutamia pienimuotoisia valmistajia, valmistusmäärät koko maailmassa laskettiin tuhansissa. Mutta sähköautojen kehitys sai vauhtia, kun Zero Emission Vehicle-politiikka alkoi vaikuttaa ja tarjosi näitä kannustimia sekä autojen valmistajille, myyjille että myöskin kuluttajille siirtyä vähäpäästöiseen tai kokonaan päästöttömään sähköiseen kulkuneuvoon. 2010-luvulla sähköautomarkkinoille tulikin sitten useita merkittäviä uusia toimijoita ja samalla teknologian kehitys alkoi nopeutua. 2010-luvun puolivälin jälkeen sähköautojen tuotanto alkoi kasvaa eksponentiaalisesti. Kuitenkin jo vuonna 2004 Googlen perustama Waymo aloitti itseohjautuvien autojen kehitystyön ja ensimmäisen itsenäisesti ajavan prototyyppinsä Google esitteli vuonna 2012. Tesla puolestaan lanseerasi Autopilot-järjestelmänsä vuonna 2014 ja se toi puoliksi autonomisen ajamisen kuluttajien saataville. Vuonna 2018 saksalainen Audi esitteli A8-mallin, jossa oli jo tason 3 autonomista ajamista. Ja Mercedes-Benz vuonna 2021 S-sarjalaisen, jossa myös tason 3 autonomisen ajaminen oli mahdollista tietyissä olosuhteissa. Rinnakkain sähköautojen kehityksen ja määrän kasvun kanssa on otettu askeleita myös asiassa, joka on itse asiassa sähköistä voimalinjaa paljon mullistavampi, mutta kuitenkin kulkee tämän asian kanssa käsi kädessä. Autonomisuuden tasot autoissa määritellään SAE Internationalin eli Society of Automotive Engineers luokituksen mukaan 0-5. Jokainen taso kuvaa eri asteista autonomista ajamista ja kuljettajan roolia ajoneuvon hallinnassa. Käydään nopeasti läpi pääpiirteittäin näin autonomisuuden 6 eri tasoa ja niiden avainominaisuudet. Luonnollisesti tasolla 0 ei automaatiota. Silloin kuljettaja vastaa kaikista ajotehtävistä ja ajoneuvossa saattaa olla esimerkiksi varoitusjärjestelmiä tai mukautuvia vakionopeuden säätimiä, mutta ne eivät avusta ajamisessa. Ykköstasolla kuljettajaa avustava automaatio. Ajoneuvo voi siis avustaa yhtä ajotoimintoa, kuten ohjausta tai nopeudenhallintaa. Esimerkiksi mukautuva vakionopeuden säädin tai kaistavahti. Kuljettaja on aina vastuussa ja valvoo ajoneuvoa. Taso 2 on osittainen automaatio. Silloin ajoneuvo voi samanaikaisesti ohjata ja hallita nopeutta, mutta kuljettajan on oltava jatkuvasti valppaana ja valmis puuttumaan ajamiseen. Esimerkiksi Teslan Autopilot tai General Motorsin Super Cruise. Kolmos taso on ehdollinen automaatio. Ajoneuvo voi hoitaa kaikki ajotehtävät tietyissä olosuhteissa ilman kuljettajan valvontaa, mutta kuljettajan on oltava valmiina ottamaan hallinta tarvittaessa. Tästä esimerkkinä muun muassa Audi A8 Traffic Jam Pilot, joka mahdollistaa autonomisen ajon tietyissä liikennetilanteissa. Taso 4 on korkean automaation taso. Ajoneuvo voi hoitaa kaikki ajotehtävät useimmissa olosuhteissa ilman kuljettajan valvontaa. Kuljettaja ei välttämättä ole mukana ajamisessa, mutta ajoneuvo ei pysty kuitenkaan käsittelemään kaikkia ajotilanteita, kuten vaikeita sääolosuhteita. Ja tämä ajoneuvo voi myös esimerkiksi ajaa itsenäisesti tietyillä reiteillä tai alueilla, silloin puhutaan tämmöistä geofencing-rajoitteesta. Tasolla 5, täyden automaation tasolla. Ajoneuvo on siis täysautonominen ja pystyy suorittamaan kaikki ajotehtävät kaikissa olosuhteissa
ilman ihmisen puuttumista. Kuljettajaa ei edes tarvita autossa, eikä ajoneuvossa välttämättä ole ohjauspyörää tai polkimia. Kiinnostavimmat näistä ovat siis nuo autonomisuuden tasot 3-5. Katsotaan sitten, että missä tämä teknologian testaaminen on eri puolilla maailmaa ja missä käyttöönotto on ehkä edennyt pisimmälle. Tasolle 4 eli korkean automaation teknologian pilotointiin tai kaupalliseen käyttöön, jossa kuljettajaa ei välttämättä tarvita kuin haastavissa olosuhteissa, on edetty muun muassa Yhdysvalloissa, Kiinassa, Etelä-Koreassa ja Ruotsissa. Näissä pääasiallisesti tekniikkaa johtavat valmistajat ovat Googlen Waymo, Baidu, Apollo, Hyundai sekä Volvo. Lisäksi Dubaissa ja Singaporessa on käytössä jo robottitakseja ja Saksassakin lainsäädäntö sallii tämän 4-tason autojen autonomian. Mutta näilläkin alueilla käytössä laajemmin ja saatavilla helpommin ovat kuitenkin tasojen 2 ja 3 autonomiset ajoneuvot. Hieman yllättäen Japanissa ollaan vasta tasolla 3 testeissä ja 2-taso laajemmin saatavilla. Samoin 3-tasolla ollaan keskimäärin myös koko EU-alueella. Taso 5. Täysautomaatio ja täysin autonomiset ajoneuvot, jotka eivät vaadi siis lainkaan ihmisen puuttumista, niitä ei siis vielä ole kaupallisessa käytössä missään. Kehitystyö on kuitenkin käynnissä monissa yrityksissä. Asiantuntijoiden arvion mukaan on kuitenkin erittäin epätodennäköistä, että tason 5 autonomia otettaisiin käyttöön ennen vuotta 2035. Tietysti siihenkin on vain reilut 10 vuotta aikaa, eikä kyse tietysti olekaan pelkästä teknologiasta, vaan totta kai myös lainsäädännöstä. Sähköautot ja niihin liitetty äly kasvavat liikenteessä siis eksponentiaalisesti. Vielä vuonna 2010 valmistettiin maailmalla yhteensä alle 20 000 sähköautoa. Vuoteen 2015 mennessä määrä oli noussut 500 000 ja vuonna 2020 jo noin 3 miljoonaa. Ja nyt viime vuoteen mennessä valmistusmäärät ovat ylittäneet 10 miljoonaa autoa vuosittain. Missä ja kenen toimesta nämä kaikki autot siis valmistetaan? Määrällisesti suurimmat valmistajat ovat olleet viime vuosina melko tuttuja nimiä, vaikka Tesla, joka on ollut merkittävä markkinanjohtaja jo 2010-luvun puolivälistä lähtien, Volkswagen Group, Nissan ja BMW olivat etujoukoissa täyssähköisten malliensa kanssa, niin kyllä se top 5 sähköautovalmistajien lista viime vuonna jo oli hieman tätä erilainen. Suurimmaksi sähköautovalmistajaksi kappalemäärien perusteella on Teslan ohi noussut BYD. Kiinalaisvalmistaja tuotti lähes 1,9 miljoonaa sähköautoa vuonna 2022. Toki niistä noin puolet oli ladattavia hybridejä ja loput täyssähköisiä. Tesla puolestaan rakensi vuonna 2022 1,3 miljoonaa sähköautoa, mikä oli tietysti eniten, jos laskettaisiin pelkät täyssähköiset autot. Ja 3 seuraavaksi suurinta EV-valmistajaa olivat tosiaan Volkswagen, GM ja Stellantis, eli tämä italialaisten ja ranskalaisten automerkkien yhteenliittymä. Tämän vuoden tammikuun uusimpien tietojen mukaan uuden auton, kaikki voimalinjat mukaan lukien, keskimääräinen kauppahinta oli reilu 43 000 euroa, kun uuden sähköauton keskimääräinen hinta puolestaan oli reilu 50 300 euroa. Ja sitten siirrytäänkin tulevaan, nimittäin uusia, edullisia ja fiksuja sähköautoja rynnii nyt markkinoille isot määrät Kiinasta. Niin kuin tuossa aiemmin kävi ilmi, niin Kiina ja USA ovat toistaiseksi EV-valmistuksen kärkimaita, mutta ei me kaikkia idästä tulevaa vielä täällä Euroopassakaan ole nähneet. Myydyimpiä sähköautoja Kiinassa nimittäin tilastojen mukaan ovat seuraavat automerkit. Hongguang Mini. Se oli pari vuotta sitten kaikista myydyin sähköauto Kiinassa. Myytiin vuonna 2021 liki 400 000 yksikköä. Kyseessä on edullinen vaihtoehto nimenomaan kaupunkiliikenteeseen. Toki nyttemmin sen myyntimäärät ovat laskeneet. Viime vuonna 2023 Kiinassa eniten myyvä sähköinen auto oli BYD:n Song, jota myytiin noin 600 000 yksikköä. Teslan Model Y hyvänä kakkosena 450 000 yksikköä ja jälleen BYD:n Quin Plus 430 000 yksikköä.
PYD:n Yuan Plus 330 000 yksikköä, PYD:n Dolphin 300 000 ja PYD:n Seagull 250 000. Ja Wuling Hongguang Mini EV siellä vielä sitten se 220 000 yksikköä. Muita myydyimpiä automalleja Kiinassa esimerkiksi GAC Aion Y ja S-mallit, Wulingin Bingo, Li Auton muutama malli ja niin edelleen. Laitan linkin tähän Kiinan sähköautojen top-listaan tuohon videon alle, voit katsoa tarkemmin. Ja lisäksi on tietysti hyvä muistaa, että tälle tosi kilpailulle Kiinan markkinoille puskee joka tapauksessa myös lisää uusia valmistajia ja uusia malleja. Mainitaan esimerkiksi Skyworth Auto, Neta, iWays sekä Leap Motor. Tarjontaa tuntuu olevan valtavasti. Eikä pidä unohtaa esimerkiksi älypuhelin- ja robottivalmistaja Xiaomiä, jonka osakkeet itse asiassa nousivat uutistoimisto Reutersin mukaan jopa 16%, kun yhtiö lanseerasi urheilullisen sähköautonsa. Tämä lisäsi yhtiön markkina-arvoa $4 miljardilla. Xiaomin SU7 perusmalli on hinnoiteltu vajaaseen 28 000 €, mikä on halvempi kuin Teslan Model 3 Kiinassa. Tätä Xiaomin uutta autoa on muuten tilattu jo yli 100 000 kappaletta, joista suurin osa ensimmäisen julkistustunnin aikana. Tulee vaan mieleen, että minkälainen kiinnostus tälle autolle muodostuu sitten, kun se päätyy tänne länsimarkkinoille. Todella edulliset kiinalaiset sähköautot ovat siis yleistymässä. Esimerkiksi Kiinassa paljon myynyt PYD:n Seagull maksaa siellä vain noin 9 100 €. Mutta samalla edullisten vaihtoehtojen rinnalle Kiinassa autovalmistajat rakentavat myös uutta sukupolvea suurempia, teknologisesti edistyneempiä ja kilpailukykyisempiä sähköautoja. Ja nämä uhkaa ottaa yhä suurempaa etumatkaa kansainvälisiin kilpailijoihin verrattuna, kun niiden vienti ympäri maailmaa kasvaa. Kiinassa toimivat 10 autoyhtiöt aikovat pelkästään tänä vuonna tuoda markkinoille 71 uutta akkukäyttöistä sähköautomallia. Esimerkiksi aiemmin tänä vuonna Teslan toimitusjohtaja Elon Muskin kerrotaan sanoneen, että kiinalaiset sähköautot niin hyviä, että ilman tällaisia kauppaesteitä ne käytännössä tuhoavat suurimman osan muista autoyhtiöistä maailmassa, näin sitaateissa. Kiinan ulkopuolella sähköautot ovat useimmiten kalliita ja suunnattu korkeampi tulosille markkinasegmentille. Ja eurooppalaiset ja USA:n autovalmistajat ovat nyt uudessa tilanteessa. Ja tämän takia kauppapolitiikka on tietysti ruuvattu ikään kuin tasoittamaan semmoista epäreilua kilpailua. Tämä näkyy paitsi kiinalaisten autojen viennin tyrehtymisenä USA:han myös joidenkin eurooppalaisten automerkkien pysäyttämisenä USA:ssa tulliin, koska niissä oli käytetty USA:ssa tuontikieltoalueeksi merkityltä alueelta tullutta alihankkijan osaa. If you can't beat them, join them. Esimerkiksi Volkswagen on viime vuosina investoinut Kiinaan autovalmistukseen jopa useita miljardeja euroja. Ja alkanut myöskin läheiseen yhteistyöhön kiinalaisten autovalmistajien kanssa. Se, miksi Kiina pystyy tuottamaan edullisempia sähköautoja, perustuu ainakin voimakkaaseen valtion tukeen, edulliseen työvoimaan ja saatavilla oleviin raaka-aineisiin. Muitakin syitä voi olla. Esimerkiksi sähköautojen kannustepaketti Kiinassa, jonka kokonaisarvo on reilu 66 miljardia euroa. Tämä esiteltiin siis ensimmäisen kerran vuosi sitten kesäkuussa ja se tulee jatkumaan vuoteen 2028 asti. Se tarkoittaa, että Kiinassa tänä ja ensi vuonna ostetut sähköautot vapautetaan myyntiverosta enintään noin vajaaseen 4 000 € saakka. Ja sitten tuo enimmäisverohelpotus laskee vajaaseen 2 000 € vuosina 2026 ja 2027. Tämän lisäksi Kiina etenee myös itse ajavien autojen teknologian ja sääntelyn kanssa. Viranomaiset hyväksyivät aivan äskettäin tietoturvajärjestelyt kehittyneemmille autonomisille ajoneuvoille. Hyväksynnän saivat Teslan autot, jotka myös valmistetaan ja myydään Kiinassa, sekä 5 kiinalaista valmistajaa, mukaan lukien PYD, sekä myös NIO, joka on ollut pitkään Kiinan autosektorilla toimivana yrityksenä. Tesla pyrkii tuomaan Full Self-Driving eli FSD-järjestelmänsä Kiinan markkinoille, ja tämä voisi nopeuttaa autonomisten ajoneuvojen kehitystä ihan maailmanlaajuisesti. Mutta kilpailu on tietysti kovaa, siellä kampoihin pistetään etenkin PYD:n ja Huaweiin toimesta, jotka ovat myös kehittäneet omia Full Self-Driving järjestelmiään.
etenkin Kiinaan tiheään asuttuja kaupunkialueita varten. Vuonna 2023 kiinalaisten täyssähköautojen kokonaisviennin arvo nousi 70%, ja se on nyt saavuttanut reilun 31 miljardin euron arvon. EU on suurin kiinalaisten sähköautojen vastaanottaja. Se kattaa lähes 40% Kiinan sähköautojen viennistä. Ja lisäksi ennustetaan, että tähän vuoteen mennessä ja tästä eteenpäin Kiinassa valmistetut ajoneuvot muodostaisivat 1/4 kaikista autokaupoista Euroopassa. Näyttää siis siltä, että seuraavat vuodet me tullaan näkemään valtava uusien kiinalaismerkkien rynnistys sähköauton nälkäisille Euroopan markkinoille sekä muualle kehittyneeseen maailmaan. Kuitenkin asia, joka voi jarruttaa näiden kiinalaisten älykkäiden sähköautojen leviämistä muualle maailmaan, on suhtautuminen niiden tietoturvaan. Asia, jossa USA onkin jo näyttänyt kyseisille laitteille aika laajasti punaista korttia ja muutama muukin maa seurannut perässä. Huomionarvoista tässä on se, että huoli voi olla aitoa, tai sitten se voisi olla osa myös kauppapolitiikkaa ja teknologiakilpailua. Ajatellaan esimerkiksi Teslaa. Sen kyky kerätä dataa ajoneuvostaan on tärkeää sen pitkän aikavälin tavoitteelle tuottaa siis näitä täysin autonomisia ajoneuvoja. Mutta yllättäen myös Kiinan dataturvallisuussäännöt asettavat rajoituksia, miten sitä dataa voidaan siirtää ulkomaille. Tässä lopuksi voisi ehkä sanoa, että maailman tilanne ainakin tällä hetkellä on vielä, jos ei nyt jonkinlainen, niin voi olla jopa suurikin kysymysmerkki. Mutta se näyttää siis varmalta, että kiinalaiset sähköälyautot markkinoille joka tapauksessa puskevat. Mutta uskotko sinä itse, että autonomisuuden taso 5 eli täysautomaatio saavutetaan ehkä jo tämän vuosikymmenen puolella? Tai olisitko ehkä itse valmis suurempaan autonomisuuteen autoissa ja onko sulla ehkä itsellä kokemusta jostain tällaisesta teknologiasta? Ja mitä hyviä puolia tässä liikenteen autonomisuudessa voisi olla, entä mitä haittoja siinä mahdollisesti näet? Kommentoi tuohon videon alle, mielenkiintoista käydä keskustelua. Muista myös peukuttaa, jakaa ja tilata kanavan ilmoitukset, ellet vielä ole tilaaja. BigScience-kanavalla julkaistaan uutta mielenkiintoista tiede-teknologiasisältöä ihan joka viikko. Ja tutustu myös tiedeuutiskoontiin, uusi paketti aina joka maanantai. Även på svenska. Nähdään seuraavassa BigScience-videossa.